Olen Helena Tiitinen ja ehdolla kunta- ja aluevaaleissa huhtikuun 13. päivä. Ensimmäistä kertaa valitaan aluevaltuusto näin kuntavaalien kanssa samaan aikaan, ja alueellahan päätetään sitten terveydenhuolto- ja sosiaalipuolen asioista. Ja sitten Espoon kunnassa, eli täällä meidän omassa kaupungissa, päätetään sitten opetuksesta, koulutuksesta, varhaiskasvatuksesta, TE-palveluista ja kaavoituksesta, liikuntapalveluista ja muista. Jos olet kiinnostunut lasten ja nuorten koulutuksesta, opetuksesta ja laajemmin hyvinvoinnista, tule Ison Omenaan 20. päivä maaliskuuta. Siellä Ison Omenan kirjaston stagella on opetusta ja lasten ja nuorten hyvinvointia koskeva paneeli. Siellä on paikalla minä, Helena Tiitinen, keskustelijana, sitten vihreistä kansanedustaja ja erityisopettaja Inka Hopsu ja kokoomuksesta Pauliina Ilkko-Ervasti. Hän on lukiossa opettajana. Tule kuulemaan asiantuntevaa, laadukasta keskustelua opetuksesta ja koulutuksesta ja nuorten hyvinvoinnista laajemmin.